Tervetuloa takaisin totuuden akselille. Tulitauko on voimassa tavallaan. Ja kyllä, työ ei selvästikään ole valmis Libanonissa tai Iranissa. Mutta tällä viikolla haluan ottaa hieman laajemman näkökulman samalla kun seuraamme, mikä on presidentti Trumpin seuraava siirto. Ja paljastaa jatkuvat, kauheat seksuaalisen väkivallan menetelmät, joita IRGC ja islamilaisen hallinnon sijaistoimijat käyttävät terrorisoidakseen ihmisiä tällä alueella, Gazasta Teheraniin. Mutta ensin puhutaan Iranin moraalitestistä, jonka globaali vasemmisto epäonnistuu parhaillaan. Vuosikymmenten ajan vasemmisto on markkinoinut itseään jonkinlaisena ihmisoikeuksien moraalisena auktoriteettina. Se puoli, joka väittää välittävänsä enemmän, näkevänsä enemmän ja taistelevansa kovemmin haavoittuvien ihmisten puolesta. Naisten, homojen, maahanmuuttajien ja kansalaisoikeuksien puolue, joka vastustaa poliisiväkivaltaa ja kuolemanrangaistusta. En halua enää koskaan kuulla mitään näistä asioista, koska Iran-testi paljastaa, ettei tämä ole universaali arvomaailma. Se on valikoiva. Katso, miten vasemmisto puhuu maahanmuutosta tai poliisiväkivallasta Yhdysvalloissa. He käyttävät vuosia puolustaakseen ihmisiä, jotka rikkovat lakia, esittäen sen moraalisena kysymyksenä, inhimillisenä asiana. He järjestäytyvät, protestoivat ja huutavat poliisiväkivallasta ja ISISistä kovaan ääneen. Mutta jos iranilaisia lapsia ammutaan kaduille IRGC:n tarkkaampujien toimesta protestoinnin vuoksi, yhtäkkiä se ei olekaan meidän ongelmamme. Se ei ole meidän sotamme. Vuonna 2025 teloitettiin vähintään 1639 ihmistä, mikä on korkein määrä sitten vuoden 1989. Yli 90% näistä teloituksista ei edes julkistettu hallinnon toimesta. Satoja teloituksia on jo tapahtunut vuonna 2026. 10 000 ovat kuolleet mielenosoituksissa vuosien varrella. Yli 50 000 ihmistä on tällä hetkellä vangittuna, ja monet heistä ovat teloitusuhan alla protestoinnin vuoksi. Vasemmiston omien periaatteiden mukaan tämän pitäisi olla maailman suurin ihmisoikeuskysymys, mutta näin ei ole. Katsotaanpa naisten oikeuksia. Vasemmisto kehottaa meitä jatkuvasti uskomaan naisia, ja meidän pitäisikin. Samaan aikaan Iranissa naiset elävät sukupuoleen perustuvassa apartheid-järjestelmässä. Heitä hakataan, pidätetään tai tapetaan, jos he eivät tottele. Ja kun he protestoivat, he eivät julkaise hashtageja. He ottavat riskin joutua kidutetuiksi, seksuaalisen väkivallan kohteiksi, mistä puhumme myöhemmin, sekä teloitetuiksi. Ja silti, kun hallinto ja sen kätyrit käyttävät seksuaalista väkivaltaa hallinnan ja sodan välineenä, nämä naiset katoavat vasemmiston agendalta, koska Trump, Bibi tai mikä tekosyy heillä tänään onkaan. Ja katsokaa HLBTQ-oikeuksia. Vasemmisto sanoo, että tästä ei voi neuvotella. Mutta Iranissa homoseksuaalisuudesta rangaistaan kuolemalla. Miehiä hirtetään nostureihin. Samaan aikaan vasemmistolla on homomiehiä, kuten Glenn Greenwald, jotka ovat vuosien ajan toistaneet hallinnon propagandaa, auttaen informaatiosodassa niitä, jotka teloittaisivat hänet. Joten ei, en halua kuulla enää yhtään luentoa ihmisyydestä ihmisiltä, jotka valikoivat, ketkä ihmiset lasketaan mukaan. Valitettavasti tästä on tullut vasemmiston politiikkaa, ei pelkkää retoriikkaa. Meillä on tietysti Jimmy Carter, joka auttoi hylkäämään Shahin ja avasi oven Khomeinille vuonna 1979. Meillä on Barack Obama, joka markkinoi ydinsopimusta keinona maltillistaa hallintoa ja vapautti käyttöön kymmeniä miljardeja dollareita. Ja lupauksena oli, että taloudellinen helpotus muuttaisi käyttäytymistä, mutta niin ei käynyt. Se rahoitti laajentumista. Ja sitten Bidenin aikana, tietysti, pakotteet pysyivät paperilla, mutta käytännössä niitä höllennettiin. Hallinto sai pelkästään öljytuloista vuosina 2021-2024 yli 100 miljardia dollaria, mikä kirjaimellisesti elvytti hallinnon taloudellisesti. Ja mitä tuo elpyminen sai aikaan? Lisää sortoa kotimaassa, enemmän teloituksia, lisää tukahduttamista ja enemmän väkivaltaa ulkomailla. Khazbar Ahmasin, huttien ja kaikkien alueen terrorististen sijaisjoukkojen kautta. Ja nyt, demokraattihallintojen järjettömien politiikkojen lisäksi, vasemmalta tulee tänä päivänä vielä jotain pahempaa. Sinulla on ihmisiä kuten senaattorit Chris Murphy ja Bernie Sanders, tai kommentaattoreita kuten Cheng Uger ja Mehdi Hassan. He eivät vain sivuuta näitä rikoksia, vaan toistavat aktiivisesti niiden teoista vastuussa olevan hallinnon puheita. He väittävät, että Yhdysvallat on häviämässä, väittävät, että Israel pakotti Amerikan tähän sotaan, mistä puhumme myöhemmin, vapauttaen hallinnon vastuusta samalla kun riistävät iranilaisilta kaikenlaisen myötätunnon. Tämä ei ole analyysiä, vaan propagandaa. Ja tässä vaiheessa kuvio on hyvin selvä, aivan kuten palestiinalaisten asian kohdalla.
Kyse ei ole ihmisoikeuksista. Kyse ei ole edistyksellisistä arvoista, eikä edes niistä ihmisistä, joita he väittävät puolustavansa. Koska jos olisi, iranilaiset olisivat tämän keskustelun keskiössä. Mutta he eivät ole. Tässä on oikeasti kyse vastustuksesta Amerikkaa ja sen liittolaisia kohtaan, hinnalla millä hyvänsä. Vaikka se hinta olisi teloitusten ja seksuaalisen väkivallan sivuuttaminen. Sen sivuuttaminen, että homomiehiä hirtetään nostureihin. Lasten ampumisen kadulla sivuuttaminen. En aio enää koskaan kuunnella näiden ihmisten luentoja ihmisyydestä. Iran on tämän päivän moraalinen testi, ja vasemmisto ei vain epäonnistunut siinä. Se paljasti todellisen luonteensa. Ja nyt siirrytään katastrofiin, jonka onnistuimme välttämään. Kamala Harris. Viime viikkoina on vakavalla naamalla yritetty ajaa narratiivia, joka olisi pitänyt tyrmätä saman tien naurunalaisena. Sen sijaan sitä toistavat poliitikot, kommentaattorit ja ihmiset, joiden todella pitäisi tietää paremmin. Tämä väite on, että Yhdysvallat ei tehnyt itsenäistä päätöstä tässä konfliktissa, vaan Israel jotenkin veti sen mukaansa. Mukana ovat myös henkilöt kuten Kamala Harris. Mutta tämä väite toimii vain, jos samalla riistät toimijuuden sekä Yhdysvalloilta että Iranin islamilaiselta tasavallalta, koska se vaatii sinua uskomaan, että Yhdysvaltain presidentti ei voi toimia ilman Israelin lupaa. Samalla sinun täytyy uskoa, että hallinto, joka on vuosikymmeniä rakentanut, rahoittanut ja ohjannut välityssotaa terrorin keinoin koko alueella, vain passiivisesti reagoi tapahtumiin. Katso tätä. Hän joutui sotaan, johon Bibi Netanyahu veti hänet mukaan. Ollaan siitä selvillä. Hän joutui sotaan, jota amerikkalaiset eivät halua. Asettaa amerikkalaiset sotilaat vaaraan. On edelleen tuskallista edes kuunnella tämän naisen puhetta, koska hän on niin uskomattoman typerä. Mutta tiedätkö, mitä juuri kuulimme, ei ollut oikeastaan minkäänlainen vakava yritys käsitellä konfliktin todellisuutta. Ei sillä, että hän ymmärtäisi sitä muutenkaan, mutta koska tällaisten lausuntojen koko tarkoitus on siirtää painopiste pois islamilaisesta tasavallasta ja sen sijaan kohdistaa se Israeliin, jotta epävakautta aiheuttava hallinto, islamilainen tasavalta, katoaisi taka-alalle. Ja Israelista tulisi tämän tarinan päätoimija. Ja kun ymmärrät tämän muutoksen, kaikki muu seuraa paljon nopeammin. Siksi kuulet nyt toisen väitteen, jota monet ihmiset esittävät, että Yhdysvallat vedetään jotenkin sotaan. Ikään kuin Yhdysvaltain politiikkaa ei muokattaisi amerikkalaisten etujen mukaan, vaan ulkoisen paineen vuoksi. Olemme kuulleet tämän esimerkiksi Kamala Harrisin kaltaisilta ihmisiltä, mutta myös poliittisilta tutkijoilta, kuten John Mearsheimerilta, jolla on ollut outo pakkomielle Israeliin jo vuosia, ja jopa kongressin jäseniltä, kuten Ilhan Omarilta, jotka avoimesti yllyttävät Yhdysvaltain presidenttiä vastaan mustamaalatakseen Israelia. Katsotaanpa, mitä Mearsheimer sanoi. Se New York Timesin juttu, joka julkaistiin hiljattain, tekee varmasti selväksi suurelle joukolle amerikkalaisia, että israelilaiset johdattivat meitä nenästä tähän sotaan. Ja kansallisen turvallisuuden piirissä oli monenlaisia ihmisiä, jotka antoivat vakavia varoituksia, elleivät suorastaan hälyttäneet. Mutta miksi me menimme? Koska israelilaiset vakuuttivat. Presidentti Trumpin siitä, että se oli hyvä idea, että heillä oli toimiva strategia. Hyvä uutinen on se, että Mearsheimer oli melkein jokaisessa ennustuksessaan väärässä. Joten se, että hän sanoo tämän ikään kuin se olisi huono asia, on itse asiassa loistava merkki siitä, että se on oikea politiikka ja oikea teko. Mutta kuulimme tätä typeryyttä myös ihmisiltä, kuten John Kerryltä, joka oli hyvin nopea syyttämään Netanyahua, vaikka Netanyahu ei edes ollut Israelin pääministeri silloin, kun Bush oli presidenttinä. Mutta katsotaanpa, mitä hänellä oli sanottavaa tällä viikolla. Kyllä, hän halusi meidän iskevän. Hän tuli presidentti Obaman luo. Hän piti esityksen pyytääkseen iskua. Presidentti Obama kieltäytyi. Presidentti Biden kieltäytyi. Presidentti Bush kieltäytyi. Ainoa presidentti, joka on tähän suostunut, on tietenkin presidentti Trump. Tarkoitan, että tällä henkilöllä on pitkä historia suoranaisesta valehtelusta, joten se ei oikeastaan yllätä. Kuka nyt välittää faktoista, vai mitä, John Kerry? Mutta unohdetaanpa se tosiasia, että tämä on täsmälleen sama argumentti, jota islamilaisen hallinnon viranomaiset, ne jotka ovat vielä jäljellä, itse käyttävät. Eikö niin? Meillä on täällä Galibaf. Katsokaa vaikka. Samoin he puolustavat omaa hallintoa. Se keskustelu, josta puhuin, ja se hashtag, jonka mainitsin. Nyt tämä hallitus sanoo Amerikka ensin,
mutta käytännössä siitä on tullut Israel ensin, koska he tekevät päätöksiä hänen väärien tietojensa ja suunnitelmiensa perusteella. Molemmissa tapauksissa tarina on se, että Israel toimii ja Amerikka seuraa syystä tai toisesta. Ja sitten Iran vain reagoi tilanteeseen, mikä ei tietenkään ole todellisuuden kuvaus, vaan tarkoituksellinen kehys, joka sattuu sopimaan täydellisesti siihen tapaan, jolla itse islamilainen tasavalta on kuvannut tätä konfliktia vuosien ajan. Koska Iranin omat johtajat ovat toistuvasti väittäneet, että Yhdysvaltojen toimet liittyvät Israelin pelastamiseen, että Amerikka ei toimi itsenäisenä valtiona, vaan Israelin etujen jatkeena. Ja juuri tämä on koko kertomuksen ydin. Tämä ei ole Amerikan sota. Siitä tässä kaikessa on kyse. Eivätkä he edes yritä piilotella tätä viestiä. Hehän vievät sitä ulkomaille. Se, että nyt kuulet erilaisia versioita samasta väitteestä sekä Amerikan vasemmistolta että oikeistolta. Se, että tämä on ikään kuin siistitty ja puhdistettu länsimaiselle yleisölle, pitäisi heti herättää epäilyksen siitä, kenen näkökulmaa näillä väitteillä oikeastaan toistetaan. Nyt, mikä tärkeintä, koko tämä väite romahtaa heti, kun katsotaan todellisia tapahtumia. Koska Donald Trumpin kanta Iraniin ei syntynyt viime viikolla. Se ei syntynyt tämän sodan aikana, eikä se syntynyt Israelin takia. Se on punainen lanka, joka ulottuu vuosikymmenten taakse ja on dokumentoitu hänen omissa sanoissaan ja teoissaan. Katsokaa, mitä hän sanoi vuonna 1980. Kun saat muiden maiden kunnioituksen, muut maat alkavat usein toimia kuten sinäkin ja voit luoda oikeanlaisia asenteita. Iranin tilanne on hyvä esimerkki tästä. Se, että he pitävät panttivankejamme, on aivan täysin naurettavaa. Se, että tämä maa vain katsoo sivusta ja sallii Iranin kaltaisen maan pitää panttivankejamme, on mielestäni kauheaa. Enkä usko, että he tekevät niin muiden maiden kanssa. Rehellisesti sanottuna en usko, että he tekevät niin muiden maiden kanssa. Ilmiselvästi. Sinä kannatat sitä, että meidän olisi pitänyt mennä sinne joukkojen kanssa ja hakea meidän pojat pois. Olen ehdottomasti sitä mieltä, kyllä. En usko, että siitä on mitään epäilystä. Eikä minulla ole epäilystäkään. Uskon, että nyt olisimme öljyrikas maa. Ja mielestäni meidän olisi pitänyt tehdä se. Olen hyvin pettynyt siihen, ettemme tehneet sitä. En usko, että kukaan olisi estänyt meitä. En usko, että kukaan olisi ollut vihainen meille. Meillä oli siihen täysi oikeus silloin. Uskon, että olemme menettäneet tilaisuuden. Joten vuonna 1980 panttivankikriisin aikana näin asiat olivat silloin. Presidentti Trump kuvaili tilannetta hallinnon kanssa naurettavaksi, väittäen Yhdysvaltojen olisi pitänyt toimia voimakkaasti ja esitti hallinnon suorana haasteena amerikkalaiselle vallalle. Tämä ei ole uusi kanta presidentti Trumpille, eikä sitä voi varmasti laittaa nykyisten tapahtumien tai Israelin vaikutuksen piikkiin. Mutta itse asiassa tässä on paljon enemmänkin. Hypätään vuoteen 1987, toiseen haastatteluun Trumpin kanssa. Olen täällä, koska olen henkilökohtaisesti kyllästynyt näkemään, kuinka tätä hienoa maatamme vedätetään. Mutta Trumpin mielestä liittolaisemme ovat vain osa ongelmaa. Todellinen syyllinen on Iran. Miksi emme voisi mennä ja ottaa haltuun osaa heidän öljystään, joka on meren rannalla? Miten tekisit sen? Lähettäisitkö merijalkaväen? Ottaisitko riskin sodassa? Antakaa heidän pitää Iran. Ottakaa heidän öljynsä. Miten? Tarkoitan, haluammeko me sodan? Mitä me tarkoitamme? Te menette sinne. Miten sinne mennään? Olemalla heikkoja saatte aikaan sodan. Okei, miten me menemme sinne? Mitä me teemme? Anteeksi. Teille tulee sota ja se alkaa Lähi-idästä. Entä jos Neuvostoliitto sanoisi, että jos teette tämän Iranille, me tulemme mukaan? En usko, että he tekevät niin. Seuraavan kerran, kun Iran hyökkää tähän maahan, menkää sisään ja ottakaa haltuun yksi heidän suurista öljylaitoksistaan. Ja tarkoitan, ottakaa se haltuun ja pitäkää se. Ja korvaatte menetyksenne, koska tämä maa on menettänyt paljon Iranin takia. No siinä se on. Ja 1980-luvun lopulla Trump toisti jälleen vaatimuksensa käydä Haagin saaren kimppuun ja jatkoi nollatoleranssilinjaansa hallinnon amerikkalaisvastaiselle aggressiolle. Ja tämä on jatkunut vuosien varrella hänen kritisoidessaan JCPOAta, Iranin sopimusta Obaman aikana. Katsokaa tätä. Tämä tapahtui juuri ennen Iranin sopimuksen allekirjoittamista, joka antoi Iranille $150 miljardia eikä antanut meille yhtään mitään. Ei mitään.
Se tullaan muistamaan historiassa Yhtenä huonoimmista koskaan neuvotelluista sopimuksista. Iranin sopimus oli yksi huonoimmista ja yksipuolisimmista sopimuksista, joihin Yhdysvallat on koskaan ryhtynyt. Reellisesti sanottuna tuo sopimus on Yhdysvalloille häpeällinen, enkä usko, että tämä jää tähän, uskokaa minua. Joten vuoteen 2015 mennessä hän kutsui jo sitä ydinsopimusta huonoimmaksi koskaan neuvotelluksi sopimukseksi, kuten kuulitte. Ei siksi, että joku olisi käskenyt häntä sanomaan niin, vaan koska se sopi siihen näkemykseen, jota hän oli jo vuosikymmeniä tuonut esiin. Ja sitten vuonna 2018 hän lopulta toimi tuon näkemyksensä mukaisesti vetäytymällä sopimuksesta. Ja vuonna 2020 hän antoi luvan iskun Qasem Soleimania vastaan, joka oli IRGC:n johtaja. Ja tämä oli yksi merkittävimmistä suorista toimista Iranin islamilaista tasavaltaa vastaan vuosikymmeniin. Tämä oli selvästi Yhdysvaltojen omaan strategiseen harkintaansa perustuva päätös. Hänellä on 4 vuosikymmenen ajan ollut johdonmukainen linja, mikä tarkoittaa, että väite siitä, että Israel olisi yhtäkkiä painostanut häntä tähän, ei ole vain väärä, vaan vaatii myös koko presidentti Trumpin julkisen toiminnan historian sivuuttamista. Ja se vaatii myös islamilaisen hallinnon toimien sivuuttamista, koska tässä näkökulmassa hallinto on aina vain reagoiva osapuoli, eikä koskaan tapahtumien liikkeelle panija. Mikä on järjetöntä, kun otetaan huomioon, että tämä hallinto on käyttänyt miljardeja Hizbollahin rakentamiseen, rahoittanut Hamasia, aseistanut joukkoja Irakissa, tukenut Houthi-kapinallisia ja sijoittanut vuosikymmeniä välityssodan käyntiin. Tämä on keskeinen strateginen oppi, joka on suunniteltu vallan projisoimiseen ilman suoraa vastuuta avoimesta yhteenotosta. Tämä ei ole reaktiivista käytöstä, tämä on aloitteellista, tämä on ekspansiivista, ja siihen on sisältynyt suoria hyökkäyksiä amerikkalaisia vastaan, mukaan lukien vuoden 1983 pommi-isku Yhdysvaltain merijalkaväen kasarmille Beirutissa. Sen teki Hizbollah, islamilaisen hallinnon tukema sijaistoimijana toimiva terroristiryhmä, joka tappoi 241 amerikkalaista sotilasta, ja on yhä yksi Yhdysvaltain joukkoihin kohdistuneista tuhoisimmista iskuista historiassa. Iranilaisen hallinnon joukkojen amerikkalaisten tappamisesta on pitkä ja hyvin dokumentoitu historia, mikä tekee väitteestä, ettei Yhdysvalloilla olisi omaa etua tämän hallinnon vastustamisessa, ei vain heikon, vaan täysin todellisuudesta irtaantuneen. Itse asiassa, jos Israel todella kontrolloisi Yhdysvaltojen politiikkaa, emme näkisi erimielisyyksiä Washingtonin ja Jerusalemin välillä. Emmekä näkisi Yhdysvaltojen ajoittain yrittämän rajoittaa Israelin toimia, kuten juuri näimme presidentti Trumpin tekevän kommenteillaan Libanonista, ja kuten 2 hallituksen välillä säännöllisesti esiintyy kitkaa. Joten nyt esität väitteen, joka ei voi mitenkään pitää paikkaansa kaikkien saatavilla olevien todisteiden perusteella. Eli, että Israel kontrolloi Yhdysvaltoja. Tai että Trumpin päätökset siitä, mikä on parasta Israelille, perustuvat siihen, mikä on parasta Israelille, eivätkä siihen, mikä on parasta Yhdysvalloille. Ja tämä on kertomus, joka vaatii sinua sivuuttamaan 40 vuotta Trumpin omaa historiaa. Se ei ole huono tulkinta tai väärinymmärrys tapahtumista, vaan kehys, joka heijastaa itse hallinnon propagandaa, joka, ollaanpa rehellisiä, on aina pyrkinyt esittämään itsensä reagoivana osapuolena tässä konfliktissa ja esittämään Yhdysvallat manipuloituna, tiedäthän, ja esittämään Israelin konfliktin ensisijaisena liikkeelle panijana, vaikka se on osoitettavissa vääräksi, kuten näemme siitä, mitä Lähi-idässä nykyään tapahtuu. Todellisuudessa, kun toistat tuota kehystä, et analysoi sotaa, vahvistat juuri sitä narratiivia, kamala, jota itse hallinto yrittää viedä ulkomaille. Ja annat ymmärtää, että se 40 vuoden näyttö, joka presidentti Trumpilla on, liittyisi jotenkin Benjamin Netanyahu-nimiseen henkilöön, jota Trump ei edes tuntenut silloin. Se ei käy järkeen. Seuraavaksi meillä on 2 uutista, jotka tulivat julki tällä viikolla. Ne todella leikkasivat kaiken hälyn läpi ja pakottivat katsomaan suoraan, miten tämä hallinto ja sen sijaisjoukot oikeasti toimivat. Ei vain teoriassa tai puheissa, vaan brutaalilla ja hyvin henkilökohtaisella tavalla. Ensimmäinen tapaus on Salehi Akbarin, 38-vuotiaan sairaanhoitajan, leikkaussaliteknikon ja vuorikiipeilijän Ardabilista, joka yhdessä miehensä Ahmed Khurain kanssa oli auttanut mielenosoittajia viimeaikaisen kansannousun aikana, mikä itse asiassa oli syy siihen, miksi he joutuivat kohteeksi alun perin, kun turvallisuusjoukot ratsasivat heidän kotinsa.
Se, mitä seuraavaksi tapahtui, ei ollut pelkkä tappo, vaan tarkoituksellinen terroriteko, jonka tarkoituksena oli murtaa heidät ja lähettää viesti paljon heidän perhettään laajemmalle. Koska kun hän yritti suojella miestään IRGC:n ratsian aikana, hänet ammuttiin ja tapettiin. Ja sen olisi pitänyt olla kaiken loppu. Traaginen loppu. Mutta niin ei käynyt. Laajasti levinneiden raporttien mukaan lukien Iran Internationalin uutisointi, turvallisuusjoukot eivät vain tappaneet häntä. He nauhoittivat myöhemmin tekemänsä ruumishuoneella ja lähettivät sen suoraan hänen miehelleen. Videon, jossa IRGC:n joukot seksuaalisesti hyväksikäyttävät hänen ruumistaan. Katso, mitä Ahmed sanoi. Häpeän lähettää heidän viestinsä. Hän on lähettänyt viestin, että he avaavat hänen puhelimensa. Sen sai auki millä tahansa sormella. Mene kylmähuoneeseen. Siellä he voivat käyttää hänen sormeaan avatakseen puhelimen. Tiedätkö, mitä viestiä hän lähetti minulle? Hän sanoi, että vaimosi on minulle käsissäni. Miten voin tulla tänne tällä tavalla? Katsokaa, millaista henkistä kidutusta käyn nyt läpi kaiken sen jälkeen, mitä minulle tehtiin vankilassa. Hampaani murtui ja huuleni vahingoittui. Vannon Jumalan ja oman tuntoni kautta. Kun kuuntelet hänen puhuvan siitä, kuulet miehen kuvailevan, kuinka hänen vaimonsa tappaneet ihmiset varmistivat, ettei hänen kärsimyksensä päättyisi vaimon kuolemaan, vaan että se olisi vasta sen alku. Kääntämällä hänen ruumiinsa aseeksi häntä vastaan ja pakottamalla hänet katsomaan, varmistaen, että se mitä he tekivät hänelle jäisi pysyvästi hänen mieleensä. Ja niin kävi, sillä tuollaisen tahallisen psykologisen kidutuksen jälkeen, sen jälkeen, kun hänet pakotettiin katsomaan tuo tallenne, ja sen jälkeen, kun hänelle ei jäänyt oikeutta, eikä ketään asetettu vastuuseen, eikä mitään keinoa paeta. Sen, mitä hänen vaimolleen oli tehty, Ahmed Khodai ei pystynyt elämään sen kanssa, ja riisti henkensä eilen. Nyt koko tarina ei ole vain se, että islamilaisen hallinnon joukot tappoivat hänet, vaan myös se, että he samalla tuhosivat myös hänet. Seksuaalinen väkivalta on ollut pitkään islamilaisen hallinnon tunnettu taktiikka. Sitä käytetään pidätyskeskuksissa kuulustelujen aikana ja mielenosoittajien tukahduttamisessa keinona nöyryyttää, hallita ja pelotella muita, etteivät he seuraisi samaa polkua. Ja tässä tapauksessa he eivät käyttäneet sitä vain henkilöä vastaan, jonka he tappoivat. He laajensivat sen myös hänen rakastamaansa ihmiseen, muuttaen hänen kehonsa psykologisen sodankäynnin välineeksi. Pahin osa tässä on se, ettei tämä ole yksittäistapaus. Useat kansainväliset tahot ovat dokumentoineet, että islamilainen hallinto on järjestelmällisesti käyttänyt seksuaalista väkivaltaa sortamisen välineenä. YK:n Irania koskeva selvitysryhmä totesi, että raiskausta ja muita seksuaalisen väkivallan muotoja käytettiin Women Like Freedom mielenosoitusten aikana osana laajamittaista ja järjestelmällistä tukahduttamista. Myös naisia, miehiä ja jopa alaikäisiä kohtaan pidätyksissä. Amnesty International on myös dokumentoinut joukkoraiskauksia, sähköiskuja sukupuolielimiin ja seksuaalista kidutusta kuulustelujen aikana, kuvaten tätä tarkoitukselliseksi strategiaksi rangaista, nöyryyttää ja saada tunnustuksia. Human Rights Watch sekä muut ihmisoikeusjärjestöt ovat raportoineet samasta ilmiöstä, jossa seksuaalinen väkivalta ei ole satunnaista, vaan järjestelmällistä. Turvallisuusjoukot käyttävät sitä kontrollin välineenä. Ja kun vertaat tätä siihen, mitä tapahtui Salehille, Akabarille ja Ahmed Hodanille, kyse ei siis ole järjestelmästä poikkeavasta tapauksesta. Näet järjestelmän toimivan juuri niin kuin se on suunniteltu. Eikä tarkoituksena ole vaientaa yksittäistä henkilöä, vaan lähettää viesti kaikille muille. Jos autat mielenosoittajia, jos vastustat, jos poikkeat ruodusta, näin käy sinulle ja rakkaillesi. Ja tuo viesti ei pääty edes kuolemaan. Se jatkuu sen jälkeen nöyryytyksenä, traumana ja pelkona. Ja samalla kun tämä tapahtuu Iranissa, näimme tällä viikolla Gazasta nousevan rinnakkaisen tarinan, joka osoittaa täsmälleen saman vallan logiikan ja saman haavoittuvuuden hyväksikäytön. Daily Mail raportoi tällä viikolla, että Gazassa naisia, erityisesti leskiä ja eronneita, jotka ovat joutuneet siirtymään, jääneet ilman vakaata tuloa ja ovat riippuvaisia avustusverkostoista selviytyäkseen,
hyväksikäytetään seksuaalisesti Hamasin tai muiden heidän kanssaan toimivien miesten toimesta, jotka hallitsevat pääsyä ruokapaketteihin, humanitaariseen apuun, käteismaksuihin ja jopa mahdollisuuteen liikkua tai löytää suojaa. He käyttävät tätä valtaa pakottaakseen naisia seksuaalisiin suhteisiin olosuhteissa, joissa kieltäytyminen voi tarkoittaa nälkää, kodittomuutta tai vielä pahempaa. Nämä ovat yksityiskohtaisia todistuksia, mukaan lukien mies, joka kuvaili, kuinka leski löydettiin teltasta Garablin alueella useiden Qassam-joukkojen jäsenten pahoinpitelemänä. Ja toinen kertoi, että naisia pakotettiin myymään itseään ruokaa tai pieniä rahasummia vastaan, joskus niinkin pienestä summasta kuin 100 sekeliä, mikä kertoo epätoivon tasosta ja vallan epätasapainon laajuudesta. Raportissa kuvataan myös, kuinka nämä tilanteet alkavat usein hyväntekeväisyysjärjestöjen tai uskonnollisten organisaatioiden kautta, joissa naiset hakevat apua ja joutuvat sitten miesten kohteiksi, joilla on pääsy heidän henkilökohtaisiin tietoihinsa, kuten puhelinnumeroihin, ja jotka käyttävät tätä pääsyä aloittaakseen häirinnän, painostuksen ja lopulta pakottamisen. Nyt eräs nainen nimeltään Noor, joka on 4 lapsen eronnut ja siirtymään joutunut äiti, kuvaili, kuinka islamilaisen hyväntekeväisyysjärjestön kautta työskennellyt mies otti häneen yhteyttä. Kun hän haki apua, mies jatkoi häirintää ja teki selväksi, ettei nainen voinut ilmoittaa hänestä tai vastustaa häntä, sanoen suoraan, et voi ilmiantaa minua. Minä olen se, joka täällä määrää. Tällaiset lausunnot ovat koko hyväksikäytön rakenteen ydin Hamasin ja kaikkien Iranin islamilaisen hallinnon sijaistoimijoiden alaisuudessa, koska se paljastaa järjestelmän, jossa samat ihmiset, jotka hallitsevat resursseja, turvallisuutta ja arkea, toimivat myös täysin rankaisematta. Ja jossa naiset, jotka ovat jo menettäneet kaiken, eivät voi muuta kuin yrittää selviytyä tässä valtasuhteessa pysyäkseen hengissä. Kun katsot näitä 2 tarinaa yhdessä, näet kaavan, joka ei ole hienovarainen. Koska Iranissa valtio käyttää seksuaalista väkivaltaa sortamisen välineenä, psykologisena sodankäyntinä. Ja Gazassa on sijaistoimijana toimiva terroristiryhmä, joka tekee täsmälleen samaa. Tässä ei ole kyse yksittäisistä tapauksista tai edes muutamasta pahasta toimijasta. Kyse on järjestelmistä, jotka mahdollistavat tämän käytöksen, ja kulttuurista, joka normalisoi sen. Ja juuri siksi jatkuva yritys asettaa Israel ja nämä toimijat moraalisesti samalle viivalle ei ole vain laiskaa, vaan se on itse asiassa loukkaus niiden ihmisten kannalta, jotka elävät heidän alaisuudessaan. Koska on perustavanlaatuinen ero demokratian käymän sodan ja sellaisten hallintojen tai järjestöjen välillä, jotka käyttävät raiskausta, nöyryytystä ja pakottamista vallan välineinä. Ja jos et näe tätä eroa, ihmisoikeusnäkemyksesi ei ole vain epäjohdonmukainen. Se on täysin irti todellisuudesta. Ja sillä mennään tämän viikon hyviin, huonoihin ja rumimpiin tarinoihin. Tämän viikon huono asia on jotain, josta olemme varoitelleet jo kuukausia, ja se tapahtuu nyt reaaliajassa. Kohdennettujen hyökkäysten lisääntyminen juutalaisia instituutioita vastaan Israelin ulkopuolella. Se ei ole sattumaa eikä yksittäistapaus. Nyt on olemassa ryhmä, joka on itse asiassa ottanut vastuun useista hyökkäyksistä, ja tämä ryhmä kutsuu itseään nimellä Harakat Ashab al-Yamin, al-Islamia, joka on noussut esiin viime viikkoina ja jota nyt tutkitaan ainakin eurooppalaisten viranomaisten toimesta mahdollisena Iraniin kytkeytyvänä proxy-terroristiryhmänä. Juuri tällä viikolla yritettiin sytyttää tulipalo Kenton United Synagogassa Luoteis-Lontoossa, jossa rakennukseen heitettiin sytytysnestettä, mikä aiheutti palo- ja savuvahinkoja. Eikä tämä ollut yksittäistapaus. Kuten mainitsin, tämä on osa hyökkäyssarjaa, jota nyt kuvataan jatkuvaksi väkivallan ja pelottelun kampanjaksi juutalaisyhteisöä vastaan. Sama ryhmä on ottanut vastuun myös muista hyökkäyksistä samalla ajanjaksolla, mukaan lukien juutalaisyhteisön ambulanssin polttopulloisku. 2 niistä tapahtui itse asiassa Golders Greenissä, jossa useita Hatsollah-järjestön ajoneuvoja sytytettiin tuleen synagogan ulkopuolella. Hyökkäyksissä käytettiin sytytysnesteitä ja samanlaisia taktiikoita, mikä aiheutti räjähdyksiä ja tuhosi tärkeää hätäkalustoa. Nyt heidät on myös yhdistetty synagogiin kohdistuneisiin tuhopolttoyrityksiin Finchleyssä ja Hendonissä sekä hyökkäykseen persiankielistä mediajulkaisua vastaan. Mediajulkaisu Iran International, joka on kriittinen Iranin hallintoa kohtaan. Tämän pitäisi kertoa sinulle, että kyse ei ole vain satunnaisista kohteista, vaan symbolisten kohteiden verkostosta, jotka liittyvät juutalaiseen elämään, Israeliin ja Iranin oppositioon. Tämä ei kuitenkaan rajoitu vain Lontooseen, sillä sama ryhmä on myös ottanut vastuun hyökkäyksistä eri puolilla Eurooppaa, mukaan lukien tapaukset Belgiassa ja Alankomaissa, joissa kohteina ovat olleet synagogat sekä juutalaiset kohteet.
Tämän vuoksi viranomaiset tarkastelevat tätä nyt kansainvälisenä ilmiönä, eivätkä vain paikallisina yksittäistapauksina. Ja tässä ihmiset edelleen aliarvioivat sitä, mitä tapahtuu, koska he haluavat nähdä tämän järjestäytymättömänä vihana tai spontaanina raivona. Ikään kuin kyse olisi vain muutamasta pahantekijästä. Todellisuudessa kyse on ympäristöstä, joka mahdollistaa verkostojen, proksiryhmien ja vaikuttamisoperaatioiden juurtumisen, missä yllyttäminen on ollut normaalia jo vuosien ajan ja missä tarvitaan vain pieni määrä toimijoita, jotta tuo yllytys muuttuu todelliseksi väkivallaksi. Koska kun synagogia poltetaan, ambulansseja sytytetään tuleen, mediaa vastaan hyökätään ja kaikki tämä tapahtuu muutaman päivän sisällä, kyse ei ole pelkästään turvallisuuskysymyksestä. Se on merkki siitä, että se mikä on kytenyt pinnan alla vuosien ajan propagandan, yllytyksen ja verkostojen kautta, joita on saanut toimia lähes ilman valvontaa, muuttuu nyt suoriksi hyökkäyksiksi juutalaisyhteisöjä vastaan. Eikä ole mitään kontekstia, joka oikeuttaisi synagogan polttopulloiskun. Ei ole mitään kontekstia, joka oikeuttaisi ambulanssien sytyttämisen tuleen. Eikä ole varmasti mitään kontekstia, joka oikeuttaisi jatkuvan pelottelukampanjan yhteisöä vastaan pelkästään heidän henkilöllisyytensä perusteella. Ja nyt viikon ikävä tarina on se, kuinka nopeasti täysin perusteeton, lähes naurettava väite muuttui maailmanlaajuiseksi narratiiviksi. Tämä väite, että Israelin joukot olisivat käyttäneet koiria seksuaaliseen väkivaltaan palestiinalaisia kohtaan. En voi uskoa, että sanon tämän ääneen. Se sai alkunsa Hamasin yhteydessä olevasta Euromed Human Rights Monitor-järjestöstä, joka ei tietenkään esittänyt mitään konkreettisia todisteita yhdelle äärimmäisimmistä syytöksistä, joita voi esittää. Ja sitten Hamasin kannattajakerho Dropside News levitti sitä eteenpäin kuin se olisi ollut totta, jopa yrittäen pestä sen uskottavaksi. He antoivat ymmärtää, että kyseessä olisi ollut israelilainen tiedustelulähde, vaikka tämä israelilainen lähde ei ollut tiedustelusta, ei hallituksesta, eikä millään tavalla yhteydessä valtioon. Kyseessä oli aktivistikommentaattori, joka oli avoimesti Israelin vastainen ja toisti vain samaa väitettä, esittäen sen jonkinlaisena vahvistuksena. Se ei ollut vahinko hänen osaltaan. Se on tarkoituksellinen yritys johtaa harhaan ja antaa perusteettomalle tarinalle näennäistä uskottavuutta. Ja kun tarkastelee itse väitettä, se selvästi romahtaa, koska se ei ole vain todistamaton, vaan käytännössä mahdoton. Koska se perustuu ensinnäkin kertomuksiin, joita ei ole lainkaan varmennettu, eikä väitteelle ole esitetty mitään todisteita. Tarkoitan siis niitä vankeja, jotka väittävät, että Sde-Teimanissa heitä raiskasivat IDF:n koirat, koska IDF oli käskenyt ja kouluttanut koirat tekemään niin. Eikä se edes käy järkeen näissä tarinoissa. Ja vielä vähemmän, koska kyseessä on armeija. Koirat koulutetaan ehdollistamisen, toiston ja palkitsemisjärjestelmien avulla suorittamaan erittäin tarkkoja tehtäviä, kuten etsintää, jäljitystä tai hallittua kiinniottoa, jotka vaativat tarkkuutta ja luotettavuutta, mutta ei satunnaista tai ennalta arvaamatonta käytöstä. Missään päin maailmaa ei ole olemassa koulutusjärjestelmää, jossa koiria ehdollistettaisiin seksuaaliseen toimintaan käskystä, koska sellaista käyttäytymistä ei voi standardoida, hallita tai käyttää operatiivisessa ympäristössä. Joten kuka tahansa, jolla on edes perustiedot palveluskoiratoiminnasta, tietää sen välittömästi. Joten jäljelle jää vain tämä naurettava väite, jolle ei ole mitään todisteita, eikä se edes kestä edes yksinkertaista todellisuustestiä. Mutta itse asiassa menin askeleen pidemmälle, koska puhuin sotilaalle, joka on palvellut Sde-Teimanissa viime kuukausina, viime vuosina, ja kysyin häneltä tästä asiasta tarkalleen. Ja hänen vastauksensa oli hyvin yksinkertainen, ja lainaan. Tuo on typerää. Miten eläintä voisi käyttää ihmisen raiskaamiseen? Se ei ole totta. Siinä se. Tuo on se vakavuuden taso, jonka tämä ansaitsee, koska tämä ei ole tutkivaa journalismia. Tämä on propagandakanava, jossa epäuskottava, lähes naurettava väite julkaistaan, poimitaan, vahvistetaan ja sitten sille annetaan tekaistua uskottavuutta, kunnes se näyttää tarpeeksi todelliselta, jotta ihmiset uskovat siihen. Ja siinä vaiheessa, kun joku kysyy todisteita, se on jo levinnyt kaikkialle. Ja vahinko ei ole vain siinä, että ihmisiä johdetaan harhaan. Kyse on siitä, että otat yhden vakavimmista rikoksista ja muutat sen poliittiseksi aseeksi, mikä tietenkin heikentää todellisia uhreja ja oikeita tapauksia täyttämällä tilan väitteillä, joita ei voida koskaan todistaa, eikä niitä ole koskaan todistettu alun perinkään. Joten todellinen tarina ei ole se, mitä he sanovat tapahtuneen. Todellinen tarina on se, kuinka helppoa on nykyään keksiä tällainen tekaistu tarina, tuoda se järjestelmään ja saada se käsiteltyä tosiasiana ilman, että täytetään edes kaikkein perustavinta todisteiden vaatimusta.
Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, tämän viikon hyvä asia ei ole se, että mikään olisi korjattu, vaan se, että tekopyhyys on niin ilmeistä, ettei sitä tarvitse enää edes osoittaa. Koska tällä viikolla Candace Owens, joka on kuukausien ajan levittänyt verkossa myrkyllisintä antisemitististä ja Israelin vastaista retoriikkaa, joutuu nyt kunnianloukkauskanteen kohteeksi valheellisista väitteistä Rajit Macronista. Ja yhtäkkiä kaikki muuttuu hyvin todelliseksi, koska kyse ei ole vain siitä, että häntä vastaan nostettiin kanne, vaan siitä, kenen puoleen hän kääntyi heti, kun seuraukset olivat todellisia. Nyt Laura Luhmer paljasti itse asiassa tällä viikolla, että hänen oikeudellisen puolustuksensa, eli Candacen oikeudellisen puolustuksen, hoitaa Kasowitz. Benson Torres, suuri newyorkilainen asianajotoimisto, joka on syvästi juurtunut juuri siihen oikeudelliseen ja poliittiseen eliittiin, jota vastaan hän väittää taistelevansa. Toimisto, jossa David Friedman oli osakkaana ennen kuin hän toimi Yhdysvaltain suurlähettiläänä Israelissa. Kyllä, Candace palkkasi sionistisen juutalaisen asianajajan edustamaan itseään. Ja tehdään nyt selväksi, miltä tämä näyttää. Candace, vietät kuukausia levittäen retoriikkaa, joka kohdistuu juutalaisyhteisöihin. Kyseenalaistat heidän lojaalisuuttaan. Vahvistat kertomuksia, jotka suoraan ruokkivat vihamielistä, muuten myös Amerikka-vastaista propagandaa. Ja kutsut juutalaisia saatanan synagogaksi. Mutta heti kun sinua vastaan nostetaan kunnianloukkauskanne, heti kun sanoistasi seuraa todellista vastuuta, juokset suoraan yhden maan arvostetuimmista asianajotoimistoista luo. Toimiston, joka on rakennettu juuri siihen sionistiseen maailmaan, jonka väität paljastavasi. Ihanko totta? Eikä unohdeta, että tämä sama asianajotoimisto on myös ollut tiiviisti yhteydessä Israelin ja juutalaisten etujen puolustamiseen korkeatasoisissa oikeudellisissa ja poliittisissa piireissä. Tämä ei ole ironiaa, vaan täydellinen romahdus. Koska jos todella uskoisit siihen, mitä sanot, Candace, et nojaisi niihin samoihin rakenteisiin, joita vietät aikasi arvostellen. Etkä todellakaan nojaisi oikeudelliseen järjestelmään, jonka on rakentanut juuri se maailma, jota väität vastustavasi. Mutta heti kun kyse on maineestasi, vastuustasi ja tulevaisuudestasi, kaikki se katoaa ja menet juuri sinne, minne kaikki muutkin. Parhaiden lakimiesten luo, joita löydät. Ja siinä tämän viikon hyvä uutinen. Ei siksi, että mikään olisi muuttunut tämän kamalan naisen kohdalla, vaan koska naamio on täysin riisuttu, eikä ole enää mitään keinoa teeskennellä muuta. Ja siihen päätämme tämän viikon, mutta palaamme ensi viikolla uusien tarinoiden kanssa siitä, mitä tällä alueella oikeasti tapahtuu ja miten sota islamilaista tasavaltaa vastaan etenee, jos tulitauko yhä jatkuu. Kuten aina, jos sinulla on tarina, jonka mielestäsi meidän pitäisi käsitellä, voit ottaa minuun yhteyttä sosiaalisessa mediassa nimellä Emily K. Schrader tai Instagramissa nimellä Emily in Tel Aviv. Nähdään ensi viikolla täällä GNS:llä Access of Truthin parissa.